kyllä jokainen ihminen on mieluummin tykätty kuin niinku vihattu tai haukuttu. Mutta alakoon se tuntuu aivan... Hävetti. Ei ole sinua hävennyt koskaan. Kyllä en ole ylpeä, että se on tämmöinen. Se on minun poika. Ja sitten mehän oltiin hyviä kohteita, kun me oltiin pikkujätkiä, jolla takaa tukka kasvoi, niin vetää turpa tai leikata tukka irti tai jotain. Se on siitä paskasta kasvattanut sen, että vittu täältä tullaan oikeesti. Me olemme voittaneet täältä viitu tauskaa seisomaan ja opikaan Meillä on bändillä velkaa useita satoja tuhansia euroja. Joku saattaisi niin ajatella, että ei tässä ole mitään vitun torkkua. Se vaihtoehto sille, että mien olisi lordi, niin se vaihtoehto sille on se, että me on kuollut.